Lentosimulaattorit ja kaikennäköiset muutkin simulaattoripelit, ne on sellaisia, että nappeja piisaa. Aika paljon enemmän kuin mitä ihmisellä on käsiä, niin on kaikki paineltavia asioita. Kontrolleja, näkymiä, aseita, asejärjestelmiä, navigaatiojärjestelmiä, viestintäjärjestelmiä, ihan kaikennäköistä. Ja jos otetaan vaikka tämmöinen perustsoistikki, Thrustmasterin 16 tonninen, niin eihän tässä ole ihan niin paljon nappeja kuin mitä peleissä joskus sattuu olemaan. Saatetta eihän ne kaikki ole niin helposti käsillä. Plus vielä sekin, että kun esimerkiksi jotkut lähtee tekemään kotiohjaamua, niin ne haluaa sinne paljon realistisia asioita ympärille. Okei, ohjaussauva, kaasukaffa, polkimet. Niillä pääsee jo aika pitkälle. Mutta sitten kun joku rakentaa oikein kunnollista settiä itselle, oikein vielä enemmän järjestelmiä, rakentaa kotiohjaamua, ties mitä, niin tarvitsee aika paljon vielä lisää kaikkia namiskoita. Ja mikä ettei vielä, jos olisi semmoisia oikeanäköisiä namiskoita, kunnon namiskuukkeli, sekamelska, mitä sen parempaa, paitsi että eihän se välttämättä ole sekamelska, jos asetellaan laitteita mukavasti ympärille ja mietitään tarkasti, mitä niihin eri nappeihin pistetään ja ohjelmoidaan hyvin. Yksi vaihtoehto on tällainen. Thrustmaster MFD Cougar. Mikäs tämä on? Lentosimulaattoripaneeli. Tämä MFD hän tarkoittaa normaaleissa koneissa multifunction displaytä. Multifunction display. Ja niissä saattaa olla kosketusnäyttöä. No, tässä ei ole kosketusnäyttöä, tässä ei ole edes näyttöä. Käsi menee läpi. On vaan reikä. Mutta tämä on siitä hirveän kiva vekotin, että tämä on täysin ohjelmoitava. Ja tällainen pieni paneeli, jossa on 5, 10, 15, 20 näppäintä ja 4 kappaletta 2 asentoista keinukytkintä. Ja niissähän riittää jo aika paljon namiskoita ohjelmoitavaksi ja peleissä käytettäväksi. Tällaisen kun laittaa 1 tai 2 kappaletta omaan simpittisä tai simulaattoripöydälle, niin hei, sulla on aika paljon lisää ohjelmoitavia nappeja. Etenkin, koska tämä on ihan tavallinen USB-vekotin. Tämä näkyy USB-devicena tietokoneelle. Kaikki napit näkyy suoraan USB-nappeina, jotka voi ohjelmoida suoraan ihan missä tahansa pelissä. Jos käytetään Thrustmasterin Target-nimistä ohjelmointisoftaa, niin silloin näihin saa vielä lisäksi nämä kunnon makroja ja makroja ja kaikennäköisiä muita ohjelmoituja komentosarjoja. Plus voi ottaa 1 napista ikään kuin shiftiksi, jolloin kaikkiin saakin 2 komentoa. Eli 48 komentoa pitäisi yhteensä silloin mahtua. Se on jo aika hyvä määrä, aika paljon ohjelmoitavia namiskoita laitteeseen. Ja kun on tosiaan helppo ohjelmoida, helppo käyttää, niin eikö se kuulosta jo aika lupaavalta? Tämä vekotin itsessään, niin se on tällainen, täysin säädettävissä. Kulmaa voi käännellä ihan tälleen, miten haluaa. Voi USB-piuha kiertää tänne taakse ja tulee tältä urasta ulos, jos haluaa näin käyttää. Tai sitten voi ottaa tämän takalevyn alustalevyn pois ja kiinnittää tämän mihinkä itse haluaa. Jos käyttää sitä tämän levyn kanssa, niin kulman voi säätää kiristämällä ihan haluamakseen. Tai sitten käytetään näitä valmiita mukana tulevia tukijalkoja, jotka vaan kliksautetaan tuonne kiinni ja työnnetään tänne koloon. Ja se on silloin tukevasti halutussa asennossa noin 50 astetta ja 70 astetta. Hetkinen, täällähän se muuten lukeekin jossain. 39, näitä on siis useita eri säätöjä. On 72 astetta, 54 astetta, 39 astetta. Eli hyvin vapaasti voi pistää tämän haluamansa kulma sellaisen, mikä on itselleen miellyttävin ja ergonomisin. Jos haluaa säätää lisää, niin tämän alustanhan voi ottaa kokonaan poiskin.
ja sitten pistää tämän, kiinnittää johonkin levyyn. Voi ottaa myös täältä tämän ihan takalevyn pois, jolloin tämä on vielä ohuempi. Ja jotkut on asentaneet tähän taakse sopivan kokoisen pienen näytön tai vaikka tabletin. Ja jos käyttää ulkoista näyttöä, niin joissakin peleissä voi pistää ulkopuoliselle muille näyttöille, voi määritellä koordinaateilla tai suoraan, että mitä mittaristoja tai muuta tietoja sinne näkyy. Ja kun tähän pistetään näyttö taakse, niin kyllähän se muuten näyttää aika kivalta. Jos ei halua tehdä sellaista, niin laitteen mukana tulee valmiita pahvilätkiä, tämmöisiä pahvikeskiöitä, joissa on valmiiksi esimerkiksi joillekin simulaattorille, tässä tapauksessa Flight Simulator X:lle, merkattu, että mitä toimintoja tämä sisällä, mitä toimintoja simulaattori automaattisesti tunnistaa, että tuossa on. Lätkän voi laittaa tämmöisen muovipleksin sisälle tai taakse. Ja sitten vaan ujutetaan ne tänne paikalle. Sehän näyttää jo melkein oikealta. Ja kun käyttää tällaista pleksiä, joko tätä valmista tai sitten sellaista pahvia, johon itse kirjoittaa, mitä toimintoja napissa on, niin sehän helpottaa käyttämistä. Näkee, mitä sieltä napeista tapahtuu. No, sehän tässä on, että eihän tämä nyt mikään hotas-väline ole. Eli ei ole siinä mielessä tämmöinen hands on throttle and stick-tyyppinen ohjausväline, että tätä pystyisi ihan sokkona tällä tavalla katsomatta haromaan. Tietysti pystyy, jos haluaa, ja jos muistaa kaiken ihan täsmälleen ulkoa, mutta tässä ei näissä napeissa nyt kuitenkaan ole mitään tuntoja, että tietää, että tässä nyt on sormi keskinapilla. Eli käytännössä tämä on sellainen, että katsotaan, mihinkä käsi menee, ja painetaan sitten nappia siitä, että pistetäänpäs, painetaan näkymää, mennään tuosta virtuaaliohjaamoon, tuosta syklataan näkymää, katsotaan vihollista, ovet, pommin luukut, mennään pommin pudotustilaan päin, painellaan trimmä ja laitetaan automaattiohjeista sen sellaista. Että tälle ei nyt ihan kaikkein primäreimpiä toimintoja kannata pistää, mutta tosi hyvin kaikkia muita. Kaikkea sellaista pikkusen sekundäärisempää, mitä nyt ei ihan koko ajan tarvitse ja jonka käyttääkseen voi siirtää katseen näytöstä tänne sivuhetkeksi. Tuo on se hirveän näppärä kuitenkin. No, sehän tässä, että ei tämä... Eihän tätä kaasukahvan korvaajana siinä mielessä siis voi käyttää. Tässä ei ole mitään akselita, tässä on vain ohjelmoitavia nappeja. Ja pitää miettiä tarkasti, että mitenkä ohjelmoi, missä järjestyksessä testailee simulaattorissa, että oliko tämä nyt fiksusti ohjelmoitu. Sen näkee vasta sitten testatessaan, että oliko tämä ensimmäinen ohjelmointi tai toinen ohjelmointi, oliko se kauhean hyvin ajateltu, kun painaakin vierestä nappia, josta tapahtuu jotain ihan dramaattisesti muuta ja tilanne menee vähän pieleen, mutta that's life. Sen kanssa pitää yrittää pärjätä ja kun saa systeemin toimimaan, niin sitten se on kiva. Kiva tämä on siksi, että nämä on yllättävän halpoja. Yhdessä paketissa tulee 2 kappaletta näitä simulaattoripaneeleita. Eli, siellä on toinen. Ja tässä on toinen, joka on koneessa kiinni. Ja valot palaa kivasti. Kuten näette, niin toinen on vähän pimeämmällä. Suomessa tällainen maksaa kahden simulaattoripaneelin setti maksaa 69 euroa halvimmillaan, kalleimmillaan kaupassa 76. Eli sanotaan nyt se, että vajaa 40 per paneeli. Se on ihan ok hinta. Voisi olla vähän halvempikin, mutta kyllä mä nyt alkujaan ajattelin, että saattaisi olla hyvinkin se 450 euroa tämmöisen hintana, joten ei ihan täysin mahdotonkaan. Jos saa sen sillä 70, niin sittenhän tämä on jo aika edullinen. Jos tarvitsee vain yhden, niin okei, osta se paketti ja myy kaverille toinen.
ihan hyvä siitä tulee. Yhdelläkin pärjää, jos on tälleen ei ihan totaalisen hardcore simufriikka, joka haluaa oikein kunnollisen systeemin itselleen, mutta jos haluaa kahta käyttää, niin mikä ettei. Nämä on tosiaan helpot asentaa ja laittaa. Jos haluaa, niin pistää vaikka tonne näytön yläpuolelle ja sieltä sitten tässä lentelee ja painaa sitten telinettä alas tai muuta alas. Pistää tuonne kiinni tai laittaa tänne sivuun toisen näytön alle ja painelee. Piuha on pitkä ja tämä on helppo asentaa ja kuten sanottua, voi olla missä tahansa kulmassa ja voi kiinnittää myös kiinteästi paikalleen. Se kiinteä sijoitus voi olla ihan hyvä ajatus, koska tämä kun pystyy asennossa ja tökit kovasti suurella voimalla keskellä lentotilanteita, niin eihän nyt nämä tällaiset pehmeät tassut, on muuten mulla pöytäpölyinen, eihän nämä sitä paikallaan pidä, eli nämä siirtyvät sitten hiljalleen lentotilanteiden myötä. Mutta jos haluat, niin kiinnitä kunnolla. Voi saattaisi olla, että jos ottaa tämän takalevyn irti, niin voi olla, että näistä valmiista reijistä pystyy tämän jo ihan sellaisenaan kiinnittämään. Voisin jopa kuvitella, että se olisi ihan todennäköistä, koska on tämä sen verran fiksusti suunniteltu vekotin. Fiksu vekotin. Niin. Eli tällainen vekotin Thrustmaster MFD Cougar simulaattoripaneeli tai simulaatiopaneeli. Ei ole näyttöä, mutta saa omat pahvinsa pistettyä siihen ja sitten vaan lentämään ja ohjelmoidaan nämä halutulla tavalla. Target Softalla nämä kaksi eri paneelia saa näkymään tietokoneelle yhtenä devicena, eli se ehkä vähän helpottaa sitten ohjelmointia ja käyttämistä. Samaten jos sulla on lisää Thrustmasterin ohjaimia, vaikka tämä samainen tikku tai jopa kaasukahva, niin sillä samalla Target Softalla pystyy ohjelmoimaan nämä kaikki. Mutta sitä softaa ei tarvita, ja nämä totta kai toimii minkä tahansa ohjaimen kanssa, myös CH-ohjaimen tai ihan minkä tahansa joystickin tai joystickittömyyden kanssa, koska nämä on ihan normaaleja USB-vehkeitä. Näitä voi käyttää ihan missä tahansa pelissä, mihinkä voi ohjelmoida nappeja sisäänsä. Ja minä veikkaisin, että kun käyttää ohjelmointisoftaa, niin näihin saa vaikka jopa hyötyohjelmiakin komentoja pistettyä. Graffa-ohjelmia, videoeditointiohjelmia, niin poispäin. Mikään ei estä koittamasta. Luulisin, että toimii, kun pistää näihin vaan näppäimiä, näppäinkomentosarjoja. Saattaa olla, jos esimerkiksi tämmöisen ottaa käyttöön videoeditointisoftana, niin softan videotyöpöytä apuvälineenä, niin luulisi, että hinta tulee olemaan huomattavasti halvempi kuin mitä näissä oikeissa virallisissa videoeditointivehkeissä. Eihän tämä nyt ihan niin ergonominen ole, mutta onpahan komentoja, onpahan nappaja, mitä saa yhden käden alle pistettyä. Joten, tämmöinen vekoti. 20 nappia, 4-2 nappista keinua yhdessä ohjelmointitilassa 48 painiketta. Moni asento, mukavan, tasapainoinen, kevyehkö, pienikokoinen, kivat valot, hienot vihreät valot, taitavat olla jopa myös säädettävissä ohjelmallisesti. Ovatko jotenkin muutenkin? Kyllä tällä taisi saattoi olla jotain ohjelmoitavuutta myös muuten ilman softaakin, en ole ihan varma. Mutta tämä on varsin näppärä vekotin ja minä olen positiivisesti yllättynyt siitä, että miten hyvän lisälaitteen Thrustmaster on tehnyt. Joten jos sä kuvittelet, että tarvitset mihin tahansa peliisi hyvää ohjelmoitavaa simulaattoripaneelia, ohjainpaneelia, niin tätä kannattaa harkita. Tämä ei ole ollenkaan paskavehje. Näin se merkei. Kiitoksia. Nähdään taas.